Moro moro ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Tänään suunnistetaan täällä Helsingin Arabian rannassa ja Stadisprintin merkeissä. Tää on tämän kevään ensimmäinen kilpailu Suomenmaalla. Tuli Italiassa noin reilu kuukausi, vajaa kuukausi sitten käytyä vetämään kisat. Ne voi käydä katsomaan tuolta oikealta ylhäältä linkkikuvauksessa, niin käy ihmeessä katsoa ne, jos et ole vielä käynyt katsoa. Tässä oli Koopistelle aika pitkä viitoitus, tämmönen kiva silta, ja tässä hän ehti sitten aika hyvin lukea. Ja karttaa ei ole ykköselle niinku mitään reitin valintaa oikeastaan, että suoraan vaan tuonne hyvät linjat eteen. Ja tässä oli kyllä semmonen mukavan pitkä pätkä lukea myös tulevia reitinvalintoja. Että ehti tässä aika monta rastiväliä lukemaan ja tuon pikku katoksen rakennuksen takana täällä rasti ja sieltä rasti ja kakkoselle sitten tämmönen aika selkeä täältä oikealta meno, että tosta olisi pitänyt vähän lähteä taaksepäin, että se on tästä ihan selkeästi parempi ja tästä sitten seuraava rastiväli onkin pidempi reitinvalintaväli, jota pitkään kanssa mietin, että mistä se olisi järkevä, ja tuossa nyt toi Liveloksi reitti näyttää aika suttuselta, on aika monta rastia, kun tässä oli tosiaan kartankääntö, niin ei se nyt itellä niin pahalta näytä, ja ei myöskään ole kiellettyjä alueita tässä Liveloksin GPS-karttakuvassa, että tuolla oli rasti, mihin mennään, niin on ihan tuolla ylhäällä, ja siinä on ennen sitä tullaan, niin on toi 2 vähän pienempää taloa, tai normaalikokoista taloa, niin niiden välissä on kielletty alue, että olisi pitänyt vähän kiertää tuolta taaempaa. Mutta katsoin, että täältä on aika niinku suoraviivainen toteutus oikealta mennä, niin ajattelin, että tää olisi aika hyvä, että saa juosta vaan kovaa. Mutta oli tää semmonen ehkä 50 sekuntia kuitenkin hitaampi jokaisella, joka meni täältä verrattuna, että tuolta vasemmalta olisi mennyt. Ja sitten lähestytään rastia ja siitä pikku portaat ylös ja rasti siitä. Ja tässäkään välillä ei tosiaan ole, niin kuin ei koko karttakuvassa on noita kiellettyjä alueita, että tuossa on toi keskellä oleva sisäpiha-alue on kokonaan kielletyllä alueella meikäläisen kartassa, eli sen takia tulee kierrettyä täältä vasemmalta. Vaihtoehto olisi myös ollut kierretty tuolta oikealta, mutta tämä vasen on kyllä selvästi lyhyempi ja nopeampi. Ja en kyllä tiedä, että miksei ole kisajärjestäjät saanut tuohon karttakuvaan noita kiellettyjä alueita sitten laitettu. Et vähän ehkä tää taitaa tehdä katsojille vähän epämiellyttävää, että ei ihan tarkkaan tiedä, että missä kaikkialla ne kielletyt alueet. Ja tästä myös kun seuraavalle rastille lähdetään, niin näiden 2 talojen välin tuossa oli kielletty alue, että siinä seuraavalle rastille tarjotaan tämmönen, kääntyy takaisinpäin samasta katoksesta, mistä tuli, ja sieltä kautta rastille taas sitten täältä rannasta. Ja tässä kyllä tuli jo selvästi huomattu, että tämä on aika juoksupainoitteinen ja fyysinen kisa, ja ei ole ihan hirveästi mitään haasteita heitetty, että tämmöistä aika simppeliä oikea tai vasen reitin valintaa pitkälti. Ja tässä sitten kutosrastille aika simppeli valinta, että tässä ei ollut mitään kiellettyä alueita, että tästä
melko suoraviivaisesti sitten kohti rastia. Juu. Että aivan saa kyllä luukuttaa alusta lähtien, että siinä oli pitkä pätkä ykkösrastille ja eipä täällä ole sen jälkeen mitään ihan hirveätä pientä aluetta ollut, ettei olisi ehtinyt lukea karttaa, niin tässä on kyllä hyvin ehtinyt lukea rastit etukäteen ja siinä ei sitten emiitti ottanut leimausta, että toi on kyllä vähän ehkä vanha järjestelmä tää emiitti, että saisi Suomeenkin tulla vaikka emitagit tai sporttidentti-hairi ihan kunnolla käyttöön, että se on aika paljon nopeampaa toi leimaaminen, kun saa niin sanottu etäleima tai kosketusvapaa leimasin, niin se on aika paljon varmempi ja nopeampi leimaussysteemi. Pieni mainos, että Hämeen AM Sprintissä on tosiaan vissiin sporttidentti käytössä, että jos haluaisin testaamaan, niin suosittelen vahvasti Ylöjärvellä kisata, ei ole siellä ikinä ollut sprinttiä ikinä ennen ollut ja vissiin SM Sprintinkin emitäkit kaikille, ainakin lähes kaikille finaalisarjoille on tulossa, että se on ihan positiivinen, että jotain kehityssuuntaa ainakin saadaan ja tässä myös piti kiertää tuolta vähän niin kuin tuota tietä pitkin, niin toi oli kielletty alue, että toi polun aikaisemmalla oleva metsäpätkä tai puistoalue ja sitten saadaan taas pidempää reitin valintaa. Tässä oli kielletyllä alueella kokonaan toi nyt oikealla näkyvä parkkipaikka-alue sekä tästä oikealla oleva parkkipaikka-alue, niin täältä pitää tällaista pientä ässää tehdä, jos halutaan vasemman reitin valinnan ottaa ja oikean reitin valinnan jos olisi ottanut, niin tosiaan siellä on toi just rastiympyrän yllä oleva talojen väli kielletyllä alueella, niin olisi pitänyt kiertää vielä yksi talo sieltä ylempää, jota ei nyt tässä karttakuvasta jostain syystä edes näy, mutta se oli vähän pidempi sieltä, niin otin sitten tämän S-valinnan, vaikka S-valinnat ei ihan kovin usein hyviä ole. Joo, eipä tässä niinku ihan hirveästi ole mitään semmoista ihmeellistä, että tosiaan tuossa 8-rastilla, aiemmalla rastilla oli myös kartan kääntö, että se tekee niinku kartasta paljon selkeämmän verrattuna tuohon liveloksiin, mikä näkyy tuossa tällä hetkellä kartalla ja eipä tarjottu tähänkään sitten yhtään mitään reitin valintaa tuolla pienen hiekkakentän tai leikkipuiston, mikä alue tuolla päässä. Tästäkin jo katouksesta juossut, onko kerran jo juossut, niin tietää, että mihin pitää mennä. Niin aikamoista juoksua tässä saa kyllä suorittaa ja sikäli ihan mukavaa, että kuitenkin juoksu jollain tapaa kulki, ettei nyt mitenkään katastrofaalinen olla, vaikka jotenkin tuntuu, että sykkeet on ollut aika korkealla viime päivinä tai oikeastaan viimeisen viikon aikana, vaikka ei mitään erityistä siinä. Kuitenkin suorituskyky ihan normaalilla tasolla tässäkin kilpailussa ja sitten seuraavalle rastivälille niin edelleenkin tuo talojen väli tuosta vasemmalle oli kielletty, niin olisi pitänyt kiertää tuolta aivan karttakuvan vasemmasta talojen välistä, niin kyllä toi tuosta rannasta tai tuosta selvästi
lyhyempi oli ja sitten tämmönen pienempi, lyhyempi siirtymäväli ennen taas yhtä vähän pidempää reitin. Eipä ollut muuten reitin valintaväli, joo ei, mutta sen jälkeen on sitten reitin valintaväli. Toki voihan tässäkin kiertää tuolta takakautta, että sikäli mikäli ihan joo reitin valintaväli, mutta toi vasen kyllä ehkä selkeämpi ja nopeampi kylläkin. Ja tässä alkaa ottaa joku tyyppi meikäläistä kiinni, että varmaan se takaa lähtevä virolainen, että siinä ohittaakin meikäläisen ja aika kauan ollut suhteellisen lähellä niinku kuullut, että joku vähän niinku seuraa, mutta en miettinyt, että se olisi niinku ollut edes oman sarjalainen, niin ei siitä saanut mitään hyötyä edes vasta pari rastin jälkeen täysin, että meillähän on niinku rastit kaikki oikeastaan samoja, että se taitaa olla se meikäläisen takaa lähtenyt ja sitten tähän on taitaa eri valinnat kuitenkin, että meikä oli lukenut, että täältä takakautta voi olla ihan hyvä valinta, että ainakin jos ei muuta, niin saa juosta suoraa tietä ja kuten kerran niin aiemminkin, niin noiden talojen väli oli siitä kielletty, jos olisi lähtenyt niin sanotusti takaspäin tai tästä kuvasta oikeaa valintaa ja samoin näiden isojen talojen välit oli kielletty, tai siis noiden nyt oikeilla olevien talojen ne parkkipaikat kielletty, niin siitä ei niinku rastiväliviivan alapuolelta ei olisi pystynyt menemään tuolta sisäpihalta viistosuoraan ja sillä tavalla säästänyt metrejä, että selvästi piti valita joko täältä oikealta tai vasemmalta, mistä meikä ottaa ja tästä saa vielä vähän loivaa alamäkeä ja tämä meikäläisen valinta oli ainakin tätä virolaista Sergeitä vastaan hieman nopeampi, että se oli aiemmalla rastilla meikä sen parikymmentä metriä aiemmin ja tässä aika samanlainen samaan aikaan, se oli nyt vaan muutaman metrin tuossa rastilla nopeampi, niin sai vähän kiinni tuosta. Ja samaten tässä oli tää puistoaluetta tai tuota kiellettynä, että ei saanut, piti kiertää tältä polkua pitkin, niin ei saanut mennä tuosta suoraan, että eikä toi ehkä oikealtakaan kierto olisi ollut välttämättä kovin nopea. Samaten tässä tämän, mikä rakennus ikinä onkaan, joku tehdas tai vastaava, niin tuolla oikealla on toi jonkinlainen parkkipaikka tai vastaava, niin se oli myös kielletty, että olisi pitänyt tätä keltaista nurmikkoaluetta tosiaan kiertää ja mennä sitten tuolta ihan koskenrantaa pitkin. Ja se olisi voinut olla ihan kyllä hyväkin valinta, varsinkin jos toi olisi hyvä kulkusta toi nurmikko, niin ihan hyvä valinta. Et toki tää vasen nyt näyttää ihan selvästi lyhyemmältä ja tässä tuli myös luettua, että rasti on tuolla portaissa ja tästä kun menee nämä portaat alas, niin siinä olisi puolessa välissä pääsisi vähän niinku suoraan tonne rastille, mutta eihän tosta nyt tietenkään pääse alas hyppäämään ja sitten piti täältä aivan alhaalta kiertää, niin tuossa tuli virhe, että olisi pitänyt tulla tuosta, mistä nyt lähden ylös, niin siitä alas ja sitten kääntyi takaisin ja sitten aletaan jo aika viimeisiä rasteja viedään ja
Tässä jo selvästi juoksu alkaa painaa ja kaikkeni kyllä yritin ottaa tätä takaa lähtenyttä kiinni, joka pääsi sitten kuitenkin ohitte ja ei se nyt ihan hirveän pahasti ole karkuun päässyt. Ja tässä olisi ehkä suunnistuksella voinut tehdä oman valinnan ja mennä tuolta oikeata pientä kosken ylitystä pitkin, mutta en saanut niinku millään selvää siitä, että niinku pääseekö sit sieltä vai onko siellä joku portti sitten kuitenkin kiinni ja näytti niin pieneltä, että päätin sitten ottaa täältä ihan niinku selvästi ihan selkeän valinnan, mutta kyllähän tää nyt vähän pidempi on täältä kiertää, mutta kävin sitten illalla tai iltapäivän jälkeen loppuverkalla juoksin siitä, niin ei se välttämättä olisi kovin nopea ollut vetää sitä pitkin. Olin 12.50, eli ihan kohtuu hyvä sijoitus. Ja kiitos kun katsoit videoa ja tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Nähdään iltapäivän merkeissä sitten seuraavalla videolla.